oo, koska siinä on sniperin. Nui. Ajatella. Kuka mua ampu? En ainakaan minä. Varmaan Jussi ehkä. Nau. Tänne sieltä Jorme! Hyvä se aika! Hei, sinäkin homo siellä. Makkaraa tänne sun. Joo, mustaa makkaraa. Minäpäs näytä sun mustat makkarat. Tänne sieltä. Siinä on sulle vähän mustaa makkaraa. Mä haluan sunkin mä pilkoon sut palaset tänne. Hei, Jorm! Nyt rauhoittukaa siellä nyt vähän se. Ei, sä et menis, et sä menis sinne pilkoon päälle. Mä runkkaan. Tuu tänne, joo. Siis ihan oikee. Tänistä vittu. Mistä sä mua ammuit? Mä ammuin sun pyllys. Ei oo. Hei, arvokkaa mitä ero on keilapallolla ja teillä. No. Keilapalloon mahtuu vaan 3 sormea. Okei, okei. Juhannussimaa. Saanko mä nussu? Eiku siis. Mitä? Hei, oon mun sugar daddy. Mä oon kuullut semmosen kuin juhannussimaa. Juhannussimaahan kaikki tietää, niin se on juomaa. Mutta kun sä saat Juha nussimaa, niin sehän haluu niin. Lapsia ja Juha on isä. Niin. Taas tähän. Oota hetki, mulla on muuten sniperi just äsken. Sai sniperin, arvokkaa mikä se on. No. Teidän isä. Elää kuule piitti. Teidän isän muna. Ei oo isää. No äiti. Mä näen mitä sä teet. Sitten mun toinen nimi voisi olla Jorma Luotila. Ei huono. Ei huono. Mä tiiän sen toisen nimes. Ei huono. Mä annan 10. Ei huono. Mä annan 10 euroa. Ei huono. Sä et saa enää 5 euroa. Jaha, tuliko Akuankakin messiin? Minä! Noniin, kuka haluaa imitoja nyt Mikki? Hui, pojat! Hui, pojat! Oliko täällä nyt Akuankakin messissä? Missä on Hessu? Hui! Hessu hapa. Hessu homo. Eikö siis? Mennä mietin saamaan. Ootteko te vähän kaksi mielisiä? Ei mulla kaksi mieltä, niin en mä voi olla. Sä ajattelit tän vähän väärin. En mä tarkoittanut sitä, kun mä tarkoitin, että mulla ei oo kahta mieltä. Aa, mä ajattelin, että sä oot yksimielinen. Ei kun mä oon 12. Mielinen. Mä oon 12 mielinen. Hei! Mä oon 100 mielinen.